Meillä on täällä navetalla tämmönen rehuntyön, niin tämä nyt sattuu näitä on moneen merkkisiä. Meillä se nyt sattuu vaan olemaan Kean tämmönen työn, niin se työntää tuolla ruokintapöydällä tuota lehemien rehua lähemmäksi. Laitetaan se kohta ajamaan, niin näkee miten se toimii. Ja vaikka lehemä niin hieno ja viisas eläin onkin, niin se tuolta kun se syö, niin se lonii tuota rehua. Ja se koko ajan lykkää sitä kauemmaksi, niin tämä nyt siirtää sen rehun takaisin lähemmäksi noita lehemiä, että ne on sillä niiden lähellä syötävänä. Vaikka mekin jaetaan 2 kertaa päivässä tuo rehu, niin siitä huolimatta, tai apeet tuonne pöydälle, niin siitä huolimatta ne kerkiä työntää sitä, niin tämä on niinku semmonen, sehän nyt pystys, meillä on täällä Avantti, siinä on tuommoinen puskulevy, silläkin pystyisi lykkää sitä rehua. Mutta se vaatii, että siinä olisi joku ihminen aina lykkimässä sitä. Tämä tekee sen automaattisesti. Aamulla, ennen kuin me tullaan navettaan, niin se on ennen 6. Se on käynyt, lähtee varmaan joskus 5 jälkeen muistaakseni ajamaan ja lykkää. Ja sitten siinä on semmoinen vähän pitempi tauko. Tauko siinä ajossa, että se silloin me ajetaan apeja ja keretään siivota pöydät ja tehdään muuta. Ja sitten se päivän aikaa ajaa 3-4 kertaa ja sitten taas iltapäivällä se ajaa vähän ennen 4, ennen kuin tullaan navettaan, niin se ajaa. Ja samalla kun se ajaa tuonne, niin se aktivoi lehemiä, ne nousee ylös ja tulee syömään sitten. Ja sitten käyvät robotilla, kun ne käy syömässä. Ja että siinä on niin kuin monenlaisia hyötyjä tästä tämän koneen toiminnasta. Nyt aamulla se oli lakannut pyörimästä tuo rumpu. Tässä se pyörii noin päin. Niin tuo rumpu lakannut pyörimästä ja tuolla oli yksi mutteri löystynyt, mikä niin pyörittää sitä, niin kiristää sen. Ja täällä on, siirsi sen, tässä on laturi, missä se normaalisti on. Ja täällä on tuommoiset latauselektrodit, mihin se ajaa itsensä. Tänne pöytään on upotettu tämmöisiä magneetteja. Tässä on tähän laturi eteen vähän tihiemmässä, että se tietää, että nyt se ajaa tuohon laturiin. Niin tuolla pöytään on upotettu semmosia magneetteja jonkun 4 metrin välein tieten. Ja se sen mukaan suunnistaa tuolla, että se tunnistaa sen magneetin ja tietää, että mä oon tässä kohdalla menossa. Sitten jos siinä on joku rehueste tai joku muu, niin sitten se, eikä se löyä magneettia, niin se koittaa palata takaisin sille reitillensä ja monesti se on tuolla välillä, että siinä on joku este ollut, niin se ei sitten ajaa. Tässä on, että jos tätä kantta painaa tai se törmää johonkin tämä kansi, niin se silloin pysähtyy. Ja tuolla on jotkut lehemät, että ne kiusallaan tuota kantta turvalla heiluttavat, niin se jää sitten välille. Että se on niin kuin yleisiä syy, että se on tuolla välillä. Ja tähän laturiin olisi olemassa semmoinen suoja, mutta se on meillä pois, niin tästä pystyy kahtoo sitten, että se lataa, että joskus se jättää, että se jää pikkusen liian kauas tuosta laturista, niin se ei lataa sitten, niin aina aamulla ja tai aina kun tulee navetta, niin kahtoo, että siellä palaa latausvalot, niin tietää, että se silloin toimii. Mutta niistä antureista se tunnistaa ja se on niin tehty, että se aloittaa täältä kauempaa ajamisen silloin aluksi. Ja sitten se siirtyy vaiheittain niin lähemmäksi, että iltapäivällä ja silloin aikaisin aamulla 5 aikaa. Se on kaikista eniten lähinnä tuota estettä. Tokihan se aina ajaa niin, ettei vaan jää minkään lehemmän pää tai joku muu tuonne väliin. Ja sitten tuolla umpilehemillä esimerkiksi meillä on vähän enempi rehua monesti siellä, isompi kasa, niin se kun niillä voidaan ohjelmoja, niin se tekee sitten mutkaa ja se siirtyy kauemmaksi. Ja silloin aamulla, kun se ajaa ensimmäisen ajon, niin se ei käy tuolla aivan perillä asti, vaan se palaa takaisin. Ja samoin myös tuossa on ohjelmoitu noilla tunnistimilla, että tuo Avantti sopii olemaan tuossa ja se kääntyy tuosta jo aikaisemmin takaisin. Mutta katsotaanpa tuonne laitteeseen, että mä oon siitä viisas vehe, että tässä on mukana 6-kolon avain. Ja se passaa kaikkiin, mitä täällä tarvitaan. Että tämä laitteen sisällähän on
siellä on aivot ja tämmönen kaukosäji. Tää on ihan letkusa kiinni. Ja sitten siinä on betonipainua tuolla mukana ja akut, minkä varassa se on. Ja katsotaan tuonne sisälle. Täällä näkyy, otin tämä pleksin pois. Tämä on tuo tämmöistä suojapleksiä. Sitten tein sen tuossa ala-areena, se on kumi tuommoisen rosterissa kiinni, mikä lakaa sen sitä pöytää puhtaaksi. Ja tuossa on nuo vetorenkaat, millä se niin kuin ajaa. Ja se vaattaa tuosta renkaasta kitkalla vejoon tähän rumpuun. Niin tuolta oli löystynyt yksi ruuvi ja se oli pikkusen noussut tuo tämä kehä tuosta yläpuolelle, niin se ei saanut vaan kontaktia siihen. Tämä on aika lailla, mutta painavaa on, että tuolla on betonista valettu. Täällä näkyy tuolla akkuja alla, niin tuo koko laitos on, että kuitenkin sen pitää sitä rehua pystyä puskemaan sivuun. Niin sen pitää olla tarpeeksi painavaa. Ja tosiaan nämä suojat on tuommoista lasikuitua, hyvin joustavaa ne on, että on kestänyt siinä. Ja näitä suojakumeahan pystytään sitten vaihtamaan, ei ole ikinä vaihdettu vielä, mutta tarpeen vaatiessa varmaan sitten joudutaan vaihtamaan. Täällä pystyy tosiaan ohjelmoimaan näitä reittejä erilaisia, että meillä käytetään nyt tämmöistä reittiä, täällä näkyykin tuo reittiä 12, se lähtee tuolla ajamaan 0025 ja se offset, eli se etäisyys on 20 senttiä, sitten seuraavan 25 senttiä ja sitten välillä se on nollassa ja sitten on 5 senttiä, 15 senttiä, 20 senttiä, että se sieltä lähtee sitten niin kuin, että tämä voi ohjelmoida eri reittejä, että mitä se tekee, että voidaan laittaa vaikka tämä tuossa puoli yhdeltä yöllä, se ajaa reitin 11 ja opetettaisiin sille, että se ei käykään vaikka tuolla perillä tai käy eri kohdassa, että noitten mukaan voidaan sitten ohjelmoida erilaisia reittejä sille. Ja nyt siinä on suojat paikalla ja pannaan kansi kiinni ja ruuvilla tuo paikalla ja varalta otin tuon mun käsilaukun mukaan. Joka miehellään nykyään pitää olla käsilaukku. Merkkituote vaan, tämä on aivan tämmönen miesten käsilaukku, että täällä on kaikki tämmöiset. Oikeastaan tämä on semmonen mun robottilaukku, se on täällä navetalla mulla. Siihen ei saa kukaan koski, että se on minun. Ja siellä on semmoset työkalut, mitkä on tarpeellisia tuohon robotin huoltoon. Eli ohtalamppu tärkein. Sitten siellä on varaa lasit, että jos unohtuu, tuut yöllä, tulee hälytys ja tuut tänne. Ja puukkoja, muutamia tommosia lukkopihtejä, että saa tukittua letkuja, jos tarvitsee. Ja muutama avain ja tusseja ja nippusien pussi täytyy olla. Ja sitten semmoset tärkeimmät avaimet, mitä tuossa robotin kanssa tarvitsee, että siinä on yksi ristipäämensseli, yksi tasapäämensseli ja sitten on tuommoiset 4 ja 3 mm kuusiokolo T-avaimet. Niillä pääsee jo pitkälle ja aika yksinkertaisella välineellä sen kanssa pärjää. Ja sitten on sivuleikkuri, että saa nippusiteet poikki ja kuusiokolo avainsarja, että jos on jotakin sen kokoisia, mihin ei nuista löydy. Ja tuolla meillä siis on robottiboksilla semmoset yleisemmät avaimet, noita kuusiokoloavaimia, mitä tarvitaan niin sanotusti päivittäisessä käytössä, jos tarvitsee jotakin kiristellä tai säätä. Semmoset löytyy, mutta tämä on mulla semmonen, että yöllä tulee hälytys robotilta, että jotain on tapahtunut, niin mä otan tämän saman tien kantoon. Ja miksi sitä ei saa kukaan muu käyttää, niin no sen takia, että sieltä ei vaan puutu mitään, että jos mä tuun 3 yöllä käymään täällä ja mä otan tämän mukaan ja sitten meen boksiin, niin sieltä uupuukin joku, niin ei voi enempää yöllä tympästä. Niin siellä on aina nuo tietyt tavarat, tämmöiset pihittein itse, tämmöiset pitkät pihit. Ja sitten taivutin tuonne päähän tuommoiseen, raksin, niin tuolla kun paineilman liittimiä on semmoisia töpättäviä, että se jousen taakse kiristyy,
niin tämmöisellä saa aukastua sen. Sopii ahtaaseen väliin ja voi työntää sen. Tuohon sopii tuohon. Katsotaanpa. Elikkä letku jää tuommoisesti tuonne pihtien väliin ja sitten kun työntää, niin se aukeaa sen lukko ja pystyy vetämään sen letkun irti. Että muutenpa tässä niin kuin aika pienillä työkaluilla pärjää ja silikoni voi, että on, että sitä voi laittaa tuolla roboteilla, jos tarvitsee jotakin voijella. Että pienillä pärjää, mutta tämä on leppuistatin tähänkin, että sain kiristettyä tuon mutterin. Tarvinnut hakea huoltoautosta tai tuolta työkalu. Meillä on tällä navetalla työkalu. Tuommoiset kaapit. Ja niin, kokeillaanpa lähteekö se pyörimään. Otetaan automaatti päältä pois ja käännetään tämä käsin tuonne eteenpäin. Se tässäkö otetaan käyntiin, niin se, tai niin kuin käsiin ajetaan, niin se piippaa aina tuommoisen magneetin kohdalla. Että sitten kun se kulkee automaatilla, niin se ei piippaile mitään, mutta näin se tässä vaiheessa piippaile. Sitten tästä pystyy laittaa, jos se jää välillä reitillä, niin se voi laittaa tämmöisen hyppystartilla liikkeelle. Laitetaan se nyt tuohon ajamaan, nähdään rupeaako se toimimaan. Nyt se löysi tuommoisen ensimmäisen täkin tuosta, kun pani liikkeelle ja tunnisti, että missä hän on menossa ja nyt se lähti menemään. Eli pyöri avaa oikein tuo ruuvi tuossa, tai tuo rumpu. Nyt se alkaa tulla tuohon. Potkastaanpa siihen rehua eteen, noin. Niin sen näkee, että se tuosta lakaasee tuon pöydän tuosta pois. Tämä nyt ei tarkoita siis sitä, että meidän ei tarvitse siivota pöytiä. Tämä vain siivua, puhistaa niin sen tuonne reunan lehmien ulottuville, että se rehu on siellä, mutta että samalla lailla, että se on niin monella väärin käsitystä. Sehän on helppoa, että ei tarvitse siivota pöytiäkään. Pitää se vaan siirtää sen tänne. Tämä on nyt nollassa. Näyttää olevan tuo reitti, eli tässä jää joku 25 senttiä. Sitten se ajaa niin tuosta 20 senttiä tännepää viimeisen ajon. Niin nousi, työntää sen tuonne lähemmäksi, että eläimet sopii syömään sen, tai yltää syömään sen paremmin. Ja samalla se aktivoi noita eläimiä, että me tietää, että nyt siellä on taas tuoretta ruokaa saatavilla, että se tuo nautan tuommoinen hämmentäjä tuo ruoan suhteen, että se sitä hämmentää. Tässäkin näkyy, että tässä on, meillä on tuommoinen silta, avattavaa silta, että minkä yli kuljetetaan nautoja tästä ruokintapöydän yli. Aina kun kuljetetaan, niin ne menee aukastaan tuo silta. Niin se ei haittaa mitään tuota sen kulkemista, että se kyllä pääsee sitä menemään yli. Mutta kone tuli korjattua, se rupesi tuossa toimimaan ja ei ole minkäänlaista ongelmaa. Pysyy hyvin reitillä. Siellä on jonkunlainen gyroskooppi, mikä tunnistaa, että se pysyy niin kuin oikeassa linjassa, että se ei lähde tuonne kiemurtelemaan. Ja sitten tosiaan niiden magneettien, mitkä on tuolla pöydässä, niin se sen mukaan suunnistaa sitten oikeaan suuntaan. Osaa tuolla kääntyä takaisin. Ja että joka kohdalle pystyisi periaatteessa tekemään jonkunlaisen ohjelmoinnin.